mahtavaa käsivoida. Erisanilla mun kädet kestää mökkielämän. Erisan, kesä herkille käsillesi. Tee ostokset läppäreistä kodinkoneisiin on-offin alessa. Päivittäiset tarjoukset netissä. USBV:n crazyt kesäkisat eivät vaadi huippukuntoa eikä tuhansien eurojen välineitä. Urheilukanavien katsonut USBV-kortilla ei sekään vaadi kuin kortin boksiin. Kisojen osallistumiseen riittää tekstiviesti ja voittamiseen ripaus onnea. Lähetä tekstiviesti USBV numeroon 17275. Hintaan 84 senttiä viesti. Voit päästä kisaamaan Radionova liikenteessä lähetykseen joka perjantai ja sunnuntai kello 15.20. Jos onni potkii, saat kuukaudeksi plus TV-kortti. Kortti kulkee kätevästi mukanasi kesälomalla ja viihdyt kaikissa olosuhteissa. Ei muuta kuin korttiboksiin. Yhteistyössä Radionova ja plus TV. Kiivas lakkokevät ja työriitojen ratkominen päättyivät juhannuksen alla. Elinkeinoelämän keskusliitto EK tilastoi 51 työtaistelua jo vuoden 3 ensimmäisen kuukauden aikana. Tiedotusvälineet täyttyivät etenkin satamien ja elintarviketeollisuuden lakkojen raportoinnista. Viime vuonnakin käytiin tilastokeskuksen mukaan 139 työtaistelua, kun niitä viimeisten 10 vuoden aikana on ollut keskimäärin 90 vuodessa. Syyksi lakkosumaan on arveltu tupoista luopumista. Työnantajien aktiivisen roolin arvioitiin johtavan AY-liikkeen järjestöpoliittiseen vastarintaan. Lapin suurista tekojärvistä pyydetään särkeä, jotta siika saisi enemmän elintilaa. Lokasta ja porttipahdasta on noussut tänä kesänä jo 60 tonnia niin kutsuttua roskakalaa. Vastaavaa särkimäärää ei ole aiemmin pyydetty Sodankylän pohjoisosan tekojärvistä. Metsähallituksen suunnittelija Markku Seppänen arvioi, että kesän kokonaissaalis nousee 100 tonniin. Hänen mukaansa siiat ja kalastajat ovat olleet ahtaalla usean vuoden ajan. Pyynnin keskittyminen vain parhaisiin kauppakaloihin on kasvattanut särkikantaa. Siian ja särjen ravintokilpailun takia siioista on tullut pieniä ja sairaita. Kansainvälisellä avaruusasemalla odotetaan tänään huoltoaluksen uutta telakoitumisyritystä. Venäläisinsinöörien mukaan ensimmäinen yritys epäonnistui perjantaina, koska TV-signaalit sekoittivat automaattisen järjestelmän. Miehittämätön huoltoalus sai virheellisen peruuttamiskomennon, kun avaruusaseman TV-lähetin kytkettiin päälle. Venäläisessä huoltoaluksessa on muun muassa elintarvikkeita ja vaatteita avaruusaseman miehistölle. Asemalla on 3 venäläistä kosmonauttia ja 3 amerikkalaista astronauttia. Telakoitumista yritetään uudestaan tänään noin kello 19 Suomen aikaa. Radio Novan ja Forecan sääennuste. Sää jatkuu tänään maan etelä- ja keskiosassa enimmäkseen selkeänä ja poutaisena. Pohjoisemmassa pilvisyys on enimmäkseen runsasta. Monin paikoin tulee sadekuuroja ja voi ukkostaa. Päivän ylin lämpötila on suuressa osassa maata 25-30 astetta ja Lapissa 15-20 astetta. Se oli Jaakko Kilpeläinen, joka toimitti Radio Novan kello 11 uutiset kello 3 minuuttia yli. Me tiedämme. Niin sinäkin tiedät. Radio Nova. Vanha et toimiva. Mämmin Sanna sun kanssa studiossa ja ihanasti tänään jälleen kerran, kun mä oon täällä studiossa, niin kaikki koneet aina yksi kerrallaan poksahtelee ja ohjelmat menee miten sattuu ja milloin tuolla ihmettelee, että mitä täällä aina tapahtuu, kun sä oot täällä, että täällä on aina joku häiriö. Tässä varmaan saadaan joku mittaaja tähän, että mitä tässä tapahtuu mun ympäristössä. Tuotanko jonkunlaista semmoista sähköistä energiaa, että tosiaan kaikki koneet menee sekaisin, mutta pikkuhiljaa tästä päästään eteenpäin. Ja kyllä ne kuulemma yleensä, kun mä häivyn paikalta, niin koneetkin menee ihan sitten. Kaikki rupeaa toimimaan yllättäen. Ja tää on aika mielenkiintoista, että rupeaa itseäkin kiinnostamaan, että mitä tässä tapahtuu. Mut laitetaan tavaraa kiertoon. Meillä on tänään ollut lipputankoa ja meillä on ollut keittiökalusteita, meillä on ollut vaikka mitä. Soita studion numero 0806000. Mitä sulta löytyy sieltä pihamaalta tai overosta?
aina sunnuntaisin kello 9-12. Pyhä aamun kierrätykseen voit osallistua osoitteessa radionova.fi. Yeah.